Mä oon tällä hetkellä mid Brucesta. Happy birthday, bitch! Nice. Happy birthday! Happy birthday! Meanwhile. Give me the juice! The next day. Juu, jos mä pääsen lähelle. On vitun jumalauta. Paremmista tyyppeistä Onko toi vasta kämmi? Mä haluaisin odottaa sen niinku ainakin 10 sekuntia. Mä edes tosta Aura Walking. Mäkin on tässä Pantheonin kanssa. No, me ollaan tässä odottamassa. Biisee loviksi mä oon vaan että... Hei! Happy birthday, bitches! Birthday bitch. Se on 1 HP, se on 1 HP, se on 33, no. They know where to scene. No, okei. Ja mä en edes tarvit tohon mun... Okei. Jää, mä saan stiilat. Let's go. Sillä on vielä huukki. Missäs paska? Missäs paska? Hei muuten mä tarvin sitten aika hard ass leash. No. Yeah. Vedätkö sä eka economy twistas feittiin? Mä vedän full movement speed, run, stun, run again, stun, run, stun, eli CDR ja movement speed, that's what I do. No vie kanssa. Oh, ei oo. Fucking Oh my god. Käytti flash. Jos mä menen tunnelvisioniin, niin voit sanoa sitten siitä. Jos jätkä tunnel vision. Siellä on ollut Viego niinku nähtävissä varmaan 15 sekuntia. Onks sä Viego? Pinkasin sen Niin. vielä. Oh my god. Committing. Pelaaja Rudi. Fighter player. Vittuun täältä. Vittuun tommoset. Vittuun, tää vitun Viego vaan stunnaa mua koko ajan. Yksi Viego top. Joo. Me when knee surgeries tomorrow. Niin. I'm gonna fucking kill myself. Watch a flash. Watch out. Se vittu oikeesti nauraa. I have literally no HP, dude. What do you want me to do? No, it's I did. grab. It's too Hey. late to apologize. It's too late. Näkö oli ihan sika hyviä livenä. Konalai. Tunnel vision Andy. Niinku mä haluan päästä fightiin, mut mä en halua fightaa tuon Viego. Suudella niitä niin syvästi kuin mahdollisesti ne osaa pelata. Sä ymmärrä? Pitää panna aivot pihalle heistä, että mitä niinku on. Okay, dude, okay. Miksi Viego on miinissä? Mene pois. Mä en halua sua mun lähellä. Mikä on Viego? Mä haluun näyttää pelkää demossa, et mitä mä oon voinut tehdä, mä voin vetää 4v2. Okei, ei. Sä oot kala. Ensimmäiseksi sä otat Malsaharin säkkeen. Rintiti. Suoraan siihen säkeille. Se on numero 1. Hyppää tosta yli. Me menetään fiitit, kun ne saa pitää kun mennä yksi. Tai jos saa ottaa junglekämpää ja niinku... Noniin, se tekee jotain. Mä oon täällä. Nautiliskyt tulee. Vitos sä oot tulos. Remember. My job is to run in, smite, get the fuck up.
But you haven't done that. I That's have. the issue. I did! When? I'm 4-6-7. I have 7 assists, 4 kills. My kill participation is 52. What do you mean when? 52 kill participation. What do you mean when? When? What? When have you been useful to us? 55% of the time. Onko sä muuten Rudi kattonut musta reelsia, jota mä oon sulle lähettänyt? En vitussa. Ilke. Aui, waui. Täpästä nyt soiroilla. This man is an action... Report Pike, please. Jätkä vaan tulee vittu kuuttaa mun blue buffin lähtee. No, fuck you! Fuck you! I hope you die, I hope you die, I hope you fucking die, IRL. Pyydän liikaa. Mä pyysin yksin, että ostat mulle mun pillimehut. That's too much. Se on liikaa. Luka on ollut aina kolme pussia. Mä pyysin, että sä ostat mun pillivehut. Vittu, mikä kakkosluokkalainen! Vittu äitille. Oota, sä unohdit mun pillimehut! Anyways. Leaving fine. Okay, with fry. Get burnt! For full disclosure, I do not take it up the ass. Vitun nössä. Oho. Bro, nollalla. mikään nainen ei oo koskettanut sun kullia, paitsi sun äitis, kun se joutui tulee värisyttää sitä vessassa, kun sä oli 10 vittu. Koska sä et omaa kyrpääs nähnyt, vitun läskipaska. Chips on a Leona. I really like Leonas. Nice, get the Leona killer. Turpa kiinni. Mikä on turpa? Voi! They're practicing safe sex! Vittu. Mun riparilla tehtiin kunnon vitun suottaus yhden tyypin huoneesta, kun ja joku sanoi, että tuo on yks muija tuon huoneessa. Meillä koko vitun. Porukan pohjalla vaan vittu ryntään. Meillä on runkkusamppa. Mun riparilla yksi laittoi dödöä suoraan tohon palohälyttimeen, sitten sinne tuli palokunta ja se joutui maksaa 50 € sitten. Joo, mutta aamu mun tulee vaan mun leinillä, nyt vittu näyttelee sen vitun nyrpelö. Nyrpelö! Hardy. No. Okay. Ja tervetuloa uuteen episodin Osuuko tuo huukki? Tänään meillä on yksi ja ainoa kysymys. Onko se A? Osuuko se vai B? Eikö vittu osu? Ding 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 ding! No ei vittu osu! No vittu! Näinkö sä tois? Ois pitänyt osua. Oi, kuinka täydellinen. What you doing? Got to be more tank, do I want damage? Hei! Napataan tää. Mulla ei mun E-tä vaan sitten. Ei haittaa. Okei, ehkä haittaa, koska täällä on 4. Mä en yletä tohon. Navri one! No! Vittu bomba, meillä on niin hyvä synergia tässä. Vittu sulla on isot tissit. Jaa, okei, dude. Okei, broski.